kappaleet, jotka on tosi vanhoja, mutta tää biisi on niistä kaikista vanhoja. Tää on tehty, mä oon dunnetta, kun mä oon ollut varmaan 18-vuotias. Ja me yritettiin silloin aikana tehdä tästä semmoista levytettyä versioa, mutta se ei oikeastaan koskaan onnistunut. Erinäisistä syistä johtuen, meidän mielestä se lopputulos oli aina vaan paska. Mutta nyt treeneissä, kun me treenattiin, me löydettiin tähän semmoinen juttu, mikä jotenkin tuntui, että nyt tästä on tullut taas ajankohtainen. Sarah and Sam.